poika oli silloin lukiossa, olisiko ensimmäisellä luokalla ollut, urheilulukiossa oli lahjakas jalkapallomaalivahti ja hyvin sosiaalinen ja näin, mutta sitten lukioaikana hän rupesi itse sanoa, että hän ei oikein viihdy koulussa, kun kaikki on vaan muotivaatteiden perään ja hyvin pinnallista. Ja sitten hän halusi vaihtaa koulua ja jonkun aikaa meni siinä ennen kuin ymmärsi, että nyt tässä ei ole ihan siitä kiinni, että hän teininä kapinoi niin kuin huoneen siivoamista ja sängyn petaamista ja roskien vientiä vastaan, vaan on kysymys jostain muusta. Tytär oireili niin kuin sillä tavalla niin, että me vanhemmat ei sitä huomattu. Se ei lähtenyt mitenkään hirveän helposti liikkeelle se juttu, koska tietysti piti sit saada selville, että mistä on kysymys. Mutta sitten pikkuhiljaa siihen rupesi tottumaan ja siihen ajatukseen niin, että nyt tässä on tämmöinen huoli päällä ja tälle ei voi tehdä yhtään mitään niin, että varmasti lääkärit tekee parhaansa ja yritetään löytää se oikea lääkitys ja näin poispäin. Niin sitten vaan täytyy niin kuin hyväksyä se tilanne ja sitten miettiä kanssa niin, että no mitä mä voin tässä tehdä muuta kuin käydä vierailulla ja näin poispäin. Sitten tietysti siinä yritti olla pojan tukena, mutta hän oli siinä iässä, että hän ei enää halunnut, että faija vie futistreeneihin tai on mukana. Hän kulki kavereiden kanssa ja oli aika paljon niin kuin, teki asioita ilman minua. Ja sitten oli aika vaikea siinä niin kuin havainnoida, että mitä on tapahtumassa ja miten siinä sitten auttaa. Että keskustelua, mutta usein ne keskustelut sitten saattoi vähän eskaloitua, että oli erimielisyyksiä ja näkemyksiä asioista eri tavalla. Tämänhetkisellä kokemuksella, kun mä oon sitten myös ruvennut tekemään vapaaehtoistyötä tämmöisen mielenterveyspotilaiden omaisten järjestössä, niin varmaan, niin, että jos vähän niin kuin on epäilyskin, niin rupeaa niin kuin menee vaikka johonkin ryhmään kysymään tai jonkun tämmöisen järjestön puoleen kääntyy niin kuin, ja kertoo tästä huolestaan, koska sieltä tulee sitten semmoista keskusteluapua, jolla voi niinku päästä eteenpäin sen, mutta ei kannata jää niinku yksin sen asian kanssa missään tapauksessa. Että niin olisin varmaan toiminut, jos olisin ymmärtänyt silloin aikoinaan.